Mä harvoin olen Liverpoolissa, mutta silloin kun mä olen, niin mä syön kunnolla. Siinä he ovat. The Beatles. 60-luvulla tasana perustettu bändi ja 70-luvulla loppuleikki sitten hyvinkin traagisesti. Sitä pidetään edelleen yhtenä maailman vaikutusvaltaisimpana bändinä, ellei vaikutusvaltaisin. Yli miljardi, kuulitte oikein, yli miljardi myytyä levyä ja on se kyllä aikamoinen. Liverpool tietysti, Liverpoolihan metropolialueella asuu noin 1,5 miljoonaa ihmistä, niin pidetään tietysti kaikkein tunnetuimpana asiana ja sitä sen toki onkin silloin ollut valtava merkitys muutenkin Liverpooliin. Moni muuten miettii, että mistä niin kamala paikan nimi tai kaupungin nimi kuin Liverpool tulee. Liverhän tarkoittaa maksaa ja pool sitten allasta, mutta se on tarkemmin ottaen vuorovesiallas. Täällä oli vuorovesiallas ja siitä tämä kaupunki lähti sitten liikkeelle. Ja tästä se nyt sitten lähtee Liverpoolin esittely. Tämähän on siinä mielessä kiva paikka, että paljon toimintaa on tässä rannalla. Esimerkiksi toi todella vaikutusvaltainen asia on tossa jonkunnäköinen paikka, missä mennään kirkkoon ja sitten tulee satamarakennukset. Tässä kattokaa, on siinä melkoisesti tyyliä. Satamasta tietysti tämä Liverpool tunnettu onkin. Meillä kävi ehkä ihan hyvä tuuri, että tuli tämmönen pikkasen pilvinen ja sateiselta vaikuttava päivä, niin täällä ei ole niin älyttömästi porukkaa nyt. Ja siinä kaikille innostuneille Ripa Nord, eli kulttuurikeskus pohjoisen suunnalta. Siellä edessä siintää kuuluisa Liverpoolin maailmanpyörä. Museo on muuten todella jylhänäköinen, hienonäköinen rakennus. Siellä löytyy vähän merta. Ja täällä nyt sitten alkaa jo pikkasen olemaankin porukkaa. Mennään tuonne sataman puolelle. Täällä on muuten joka paikassa tossa, kun aloitettiin peliä vähän tuolla Beatlesillä, niin joka puolelta löytyy kyllä Beatles-juttuja. Sitä varten on erillisiä museoita ja vaikka ja mitä. Eikä pääse nyt mikään ihme tietysti olekaan ottaen huomioon bändin merkityksen. Liverpooli on meille suomalaisille ehkä semmonen vähän niinku, no mitä siitä sitten paikka, mutta se on kyllä, tai se ei anna kyllä missään tapauksessa oikeutta tää kaupungin kauneudelle. Että on lyhyen mätkä päässä tunnin ajo suurin piirtein Manchesterista ja mun täytyy sanoa, että tää alkuvaihe tässä, niin jos oli Manchesteri hieno, niin tämä Liverpool on vähintäänkin lupaava. Ja palataan sen verran vielä tuohon Beatles-otsikkoon, eli täällähän on myöskin Cavern, josta koko bändi alkojaan aikansa sai, tai alkunsa sai. En tiedä, mentäisikö sielläkin käymään tänään, täytyy katsoa. Tää rannan puoli on kerta kaikkiaan upea ja nyt kun se näköjään näyttää sääkin paremmin, on tää ihmeellinen muuten tää sään muutos täällä Englannissa, että yhtäkkiä sataa ja yhtäkkiä on kuuma, ihan älyttömän kuuma. Kattokaas vähän tätä maisemaa ja tunnelmaa. All the words past. On kyllä todella tyylikästä meininkiä. Niin kuin todettu, 1207 vuonna Liverpoolissa tiedetään, että porukka on jo pörrännyt. 1880 se sai kaupunkistatuksen. On tässä nyt jo muutamasta vuotta ehtinyt vierähtämään. Ja se, minkä huomaa heti, että he on lainannut Turusta, on tämmönen ravintolalaivakulttuuri. Täälläkin sitä vaan Affodil Liverpool-nimisessä aluksessa nautitaan päiväolutta. Ja mikäpä siinä? Niin sitä pitääkin. Liverpool on vähän niin kuin Manchesterikin, että sitä helposti haukutaan tuolla erilaisissa keskustelufoorumeissa vauva.fi
ja ylilaudalla, että onpa tylsä kaupunki, mutta mä sanon nyt, että kaikkea muuta. Ollaan muuten tossa Hilton hotellissa yötä 178 puntaa yö, eli se on sitten aika tarkkaan 200 euroa. Albert Dock. Ja tossa kun mietitään, että mistä muusta Liverpool on kuuluisa kuin tosta Beatlesista ja totta kai sitten tästä teollistumisesta. Tämähän oli Englannin nopeiten teollistuva kaupunki aikoinaan, niin totta kai Liverpool jalkapallojoukkue, joka nyt kun eletään vuotta 2025, niin voitti pytyn jälleen itselleen. Siinä on vähän vanha-aikaista hyrrää. Tohon kun menis tänä päivänä, niin ei vielä huomenkaan olisi hyvä olo. Ja täällähän on se turistin hyvä olla ja kuljeskilla, sillä on jäätelö, on kalja, on ihan mitä tahansa. Ja kattokaa nyt tätä landscapea. Ai että kun olisi tommonenkin Suomessa jäätelökioskina, niin kyllä menis jätski kaupaksi jo pelkästään, että saa tota katsoa. Afternoon dinner tea. Siinä on tehty pussista baaria. Siellä innoissa ihmiset nauttiikin yläkerran tunnelmasta. Kattokaa nyt tätä kauneutta. Hyvänen aika sentä. Pieniä siltoja ja tästä on tehty niinku viihdekeskus. Siellä joku pyörii ympyrää veneen kanssa. Siihenkin on varmaan joku syy. Sitten on kuuluisa sienipatsas, värikäs sienipatsas. Katsotaanpa se. Ja Mermaid House löytyy tietysti tosta. Merenneitotalo. Half hour boat trip. Puoleksi tunniksi pääsis veneilemään. Ja rantakatua jatkuu sitten kyllä. En nyt sano silmän kantomattomiin, mutta paljon sitä menee. Ja erilaisista ostosmahdollisuuksista aina puhutaan, niin siinä olisi tommosta tarjolla. Aikamoinen fudge, eli tohve. Se oikeastaan suomeksi voisi sanoa hyvin, että tohve. Käsitöitä totta kai. Hintataso kiinnostaa. Sieltä saa upside down sateenvarjo 8 punnalla. Eipä silti tuonne oli vielä hotellissa oli puolen tunnin vuokra sateenvarjolle 2 puntaa. Onneksi ostettiin 20 punnalla tuolta Stonehengestä, niin säästettiin siinäkin. Täältä rannasta löytyy tietysti House of Spell eli taikuuden talo. Harry Potterhan viittaa jonkun verran tänne Englannin suuntaan ja siellä hän itse asiassa lenteleekin. Vanha juttuhan on, että minkä takia noidat noin pääsiäisaikaa. No joo, ei sit sen enempää joo. Tää on nyt sit kaikennäköistä taikuuteen liittyvää juttua. Englantihan tunnetaan kyllä, se on ihan totta. Tämmöisestä taikuudesta myös. Muutakin kuin siis herra Tylypahka. Siinä on sitten vielä rohtoja juomamuodossa. Joo, ja tämä kuvakulma tulee sitten toisesta kuvakulmasta. On tää kyllä yllättävän vähän veneitä. Tässä voisi olla paljon enemmänkin, mutta tietysti ehkä sitä ei haluta
Britannia Courtyard, sieltä löytyy kyllä ruokaa loputtomasti. Kuten myös täältä. Välillä on aina hyvä lähteä katsomaan korkeuksista, miltä kaupunki näyttää, ja varsinkin jos siihen on vielä mahdollisuus. Ja meillähän oli, kattokaapas tätä, kun noustaan koko Liverpoolin yläpuolelle. Tää on Wheel of Liverpool, mutta nyt jäi kyllä katsomatta, että mihin korkeuteen tää mahtaa nousta. No aika reippaaseen joka tapauksessa. Kivasti tuulee. Nyt ei puutu kuin se, että tää lähtee oikein rajusti pyörimään, ja tuolla on sitten vähän vesialuettakin, eikä mitään niin vähänkään, vaan paljon. Kato, se jätti meidät just sopivasti, niin nähdään upea silhuetti tästä. On kyllä, täytyy sanoa, että Liverpool on yllättänyt ainakin meikäläisen kauneudellaan. Jäätävä mua ainakin nykyään huimaa niin mahdottomasti. Siitä näkyy kyllä aika kivasti toi kaupunki. Nämä maailmanpyörät on kyllä kivoja tähän hommaan. Tuossa mainitsematta vielä, että tämä ilon kun haluat kokea, niin 13 puntaa se sitten ois. Katsotaan, vetääkö vielä toisen kierroksen vai oliko se tässä. Katos, toisen kierroksen mennään vielä. Niin piti sanomani, että kun ikä on tullut ja järkeä ei ole karttunut, ei sitten yhtään päinvastoin mennyt huonommaksi vaan, niin mua on alkanut kyllä nämä korkeat paikat, voi taivaset, nämä on alkanut jännittää jotenkin. Ja paino kun katsoo nopeasti ylöspäin, sitten alaspäin, niin sitten se onkin valmis. Mut kattokaa nyt tätä maisemaa. Sellainen vuoristorata ei kun maailmanpyörä se oli. Hei, pieni vinkki sitten. Niin täällä Britanniassa on usein kävelyvalot sitten tässä. Vihreä ja punainen. Ja tossa olisi aina hyvä painaa wait-nappula. Ja siinä nähdään sitten, pitikö Herra Jumala noi pallot jättää tonne. Joku on nekin siihen muotoilu. Joku on nekin muotoiluja käyttänyt, nähnyt aikaa tai vaivaa ja aikaa ja kaikkea. Ja sitten tietenkin pakollinen huoneen esittely. Siinä onkin säkit ja räkit. Ihanat 2 sänkyä, jota siis Hilton hotelli 175 Emeli oli yö. Mutta kattokaas vähän näitä maisemia. Beer Keller olisi tossa, ja täytyykin pistää muistiin. Ja sit siellä oikein Sephora Liverpool löytyy. Sängyt on hyvä, telkkari on vanha, mutta ei se mitään, ei tule katsottukaan. Tää on outo nurkkaus tässä, tuoli, joo, mut joo. Ja sitten vielä ammellinen peruskylppäri, ei siinä sen kummempaa oikeastaan ole. Mut joo, tällä pärjätään. Täytyy sanoa, että hotellisijainti on loistava. Hotellista sen tarkemmin tiedä, mutta jos haluatte vinkkiin, niin ainakin Hotel Hilton on kyllä niin keskeisellä paikalla kuin
olla ja voi. Kaikki on vieressä ja kaikki on todella kirjaimellisesti vieressä. Porukkaa yllättävän hyvin. Siinä sitä vaan istutaan tekonurmimatolla rappusilla ja vietetään lauantai-ehtoota ja joku on talonkin sitten mennyt väärinpäin pystyttää. Se on kans varmaan seurausta railakkaasta lauantai-illasta. Ja tästä sujuvasti suoraan ostosmahdollisuuksiin. Ai, tuo näkyy Marks & Spencer taas takana. Sitten on muuten tullut mulle yllättävän paljon kysymyksiä, että mistä se löytyy, niin nyt tiedetään ainakin, että se löytyy Manchesterista ja myös täältä Liverpoolista, itse asiassa aika monesta englantilaisesta kaupungista. Aika kiva tämmönen ulkoilma ostoskeskus. Ottakaa muistiinpanot esille ja Lord Street on ostoskatu parhaalla mahdollisella sijainnilla. Se on hyvä tietää. Kyllä täälläkin nämä rakennukset, niin kyllä nämä ihan näkemisen arvoisia on. Taksit siinä, taksit tanassa. Nämä on kyllä hienoja. Mä en ymmärrä, minkä takia Suomessa ei oteta tuommoista käyttöön, että olisi tietyn näköisiä takseja. Noissa on hyvin tilaa ja helppo mennä sisälle ja kuljettajakin on ihan eri tavalla turvassa, kun kaiken näköisiä hörhöjä nykyään pyrkii kyytiin. Ja tästä meteli on korvea huumaava The Cavern Club sijaitsee tässä ja tästähän alkoi Beatlesin ura. Täällä on joka ilta jonkunnäköistä live-musiikkia. Tää on niinku baarikatu, mut tästä se tosiaan Beatles lähti paukuttaa. Tää on hyvä. Molemmilla puolilla soi mahdollisimman kovin musiikki, niin sekoittuu tässä keskellä sitten kivasti. Ja siinähän hän on. Kyllä on meininkiä. Ja älytä, kun Thaimaa se olisi tullut. Kello 8 illalla ja porukka aivan naamat. Aivan naamat joka puolella. Hello! Maistuis tässä pisse itsellekin, mut nyt oli kyllä semmonen, se on Cavern Street muuten toi paikka, niin nyt oli sit semmonen niinku sekoitus leviä, himosfestareita, Raisio, mikä se on se Raisio-festarit, joku Pleijaden Raisio, Kotkan meripäiviä tiraus, sit siinä oli Mummon tunnelin ja Pata S, se vanha Pata S, ei uutta. Ne kaikki sekasi ja siinä oli ihmisetkin. Siellä olisi vähän Tyrkylä radio. Williamson Street seuraavaksi esittelyssä. Täällä näyttääkin olevan Lobster Spottia, Mobile, Huppia, Höppelsoni. Kyllä täälläkin meininkiä todella riittää. Ehkä tommonen voi olla hyvä idea, että kaikki baarit tai pääsääntöisesti keskittää samaan paikkaan, niin pitävät möykkää sitten siellä ja kaikilla on mukava. Ei se välttämättä huono idea ole, hei. Ja siitä vähän rakennusta. Kylläpä on hieno. Nyt täytyy sanoa, että onko meikäläisellä sivistyksessä aukko, kun mä en tiedä mikä toi on, mutta tuoltahan me se varmaan nähdään.
Municipal buildings, okei. Okay. Tyylikästä, tyylikästä. Dead Crafty Beer. Niinhän tossa sanotaan. Nyt mä ajattelin koittaa iltamyssyksi äärettömän, älä yritä tehdä edes tätä kotona äärettömän vaaraisen tempauksen ja tilasin olutlautasen eli tastingin ja vähän kaikkea. Nämä on nimittäin nämä brittikaljat, niin näistähän ei ota mitään selvää näistä nimistä. On aleja, paleja, pipa ja ipa. Ja mä oon yleensä tehnyt aika hyvin selväksi, että mä en sit ipaa juo muuten. Mut nyt otettiin tommonen lärvilautaseksi, hän sitä taisi kutsua, niin katsotaanpa mitä tästä tulee. Tähän onkin kiva lopettaa päivä ja ilta. Siitä. Mistä siitä aloittaisit? Lärvilautanen, eli nää on nyt, eikö tää on 02? Suurin piirtein ainakin. Olisiko ollut 1/3 tuoppi? Pint, joo, 1/3 tuoppia yksi ja näitä on tässä 6 ja 46 €. Mä pidän hiukan kalliina, tää on kuitenkin nyt kaljaa, mutta täällä on esimerkiksi tämmönen erikoinen Bathan maito-olut. Star Warsista tuttu jo, mikä näyttää jo aika erikoiselta, mutta äijä sanoi tuossa äsken, että lähde laimeesta tai vaaleesta ja siirry sitten lopuksi tummaan. Tossakin on ihan tommonen niinku kokisti olisi, joten lähdetäänpä nyt pieneen testiin sitten. Testissä tänään liverpoolilais erikois ölberit. Tämä on nyt sitten deep fried. Tuoksu kiljumainen. Joo, on siihen kaljalle saatu maku, herra jumala. Se on niinku jos, tiedäks, ylikäyneitä hedelmimarjoja, semmonen niinku mäski, tiedäksä, mut litkumainen. Not my favorite. Okei, sitten nyt on sit ihan jo maskin väristäkin. Tuoksu. Ei sais kamera näin sanoa, kun paska. The Butcher, teurastaja. Ja sanotaan näin, että teurastaja oli mullakin ensimmäisenä mielessä. Sitten mennään tämmöiseen vähän niinku aamuinen omenamehu. Tuoksu. Trooppinen, joo, mut tuoksu on ehkä sieltä Peru, Costa Rica sun. Kaikki on tosi paksu ja ihan tosi karmeet. Hyi jumalauta. Miten voi niinku, jos pitäisi vetää kaasut tommosesti, ei millään pystyisi yhtä tämmöstä lasia enempää juomaan. Mut sit tää oli oikeastaan se juttu. Sininen kalja on muuten raikkaa värinen, siitä ei pääse mihinkään. Tuoksu, vähän se on maitomainen. Maistuu miltä näyttää vai? Joo, aivan. Sanoin kuvaamaton. Sitten, hyi helvetti. Sitten tämmönen, mikähän tää nyt on, tässä lukee, onks toi sit Rush? Tää on niinku, jos joku on juonut jälkiruokaviini sorbusta, niin tää on jotain sinne päin. On kyllä. Ei oo vielä osunut kyllä meikäläisen semmoista favoriittia. Katsotaan mikä tää on. Tässä lukee Martini. Haju onkin vähän kuin Martini. Täytyy sanoa, että enpä ole erikoisempaa lärvilautasta. Nyt ei saa tietysti olla liian raju siinä mielessä. Tää on joku tämmönen erikoispisse, panimo, pupi, että tällaista ne tekee ja varmaan näillä kaikille
kaikille on käyttäjänsä ja sielukkuutensa, mutta mä sanon, että huonosti tuhlatut 46 euroa, 39 puntaa siis. Mä en itse asiassa pysty juomaan näitä yhtään enemmän. Haluatko sä koittaa? Kai mä testaan. Siis apua, hyi ja yök. Siis hyi. En oo elässäni juonut noin kamalia kaljoja, mutta ei se mitään. Tähän onkin hyvä mennä nyt ottaa pieni kepuppi. Olisiko se kepuppi? Miksei? Ja siitä koisimaan. Huomenna on päivä uusi ja ensi viikon 6. Huomenta vaan kaikille. Kylläpä oli erikoiset oluet eilen. Vieläkin puistattaa. Hei, näyttääkö tutulta? Ollaan Liverpoolia Povey Street ja kaikille vankkumattomalle Peaky Blinders-faneille, niin tässä on kuvattu. Peaky Blindershan tietysti menee tuonne Birminghamin puolelle, mutta täällä Liverpoolissa on myöskin kuvattu ohjelma. Ja tässä oli Selbin perheen koti, sitten oli laittomat vedonlyöntitoimistot ja sitten täällä oli muutenkin päämaja. Tämähän oli ihan ränsistynyttä aluetta jo, mutta ton sarjan ansiosta, super menestyksekkään sarjan ansiosta, niin näitä alettiin fiksaamaan ja porukkaa sitten muutti tänne. Mutta tässä on painanut näyttelijät poikineen ja kyllä täytyy sanoa, että nyt kun tietenkin kuvaustekniikka tuommoisissa sarjoissa on vähän eri, mutta nyt kun tätä tallustaa, niin kyllä täällä vähän semmoinen fiilis tulisi, että ai että, mistä ovesta lykkää ukko ulos partaterä hatussaan. Mä oon vankkumaton Peaky Blinders-fani. Ja ihan kiveheiton päässä tosta Peaky Blindersin päämajasta niin löytyy aika hieno muraali. Siinä on joku käyttänyt oikein värejä ja taito on meinaa hienosti kerta kaikkiaan piirretty. Mä oon aina miettinyt näitä, että millä hemmetillä ne osaa niin kuin tehdä oikeat mittasuhteet, mutta kyllä ne jollain tavalla osaa. Ja tällä kadunpätkällä muraaleista oikealle, niin täältäpä löytyykin pikkasen historiahavina, enkä nyt tarkoita tuota koiraa, joka vääntää tuo edes reippaasti torttua, vaan numero 10, ja kun huomaatte, niin se on vitivalkoinen, ja en tiedä juuri siksi vai ei juuri siksi, mutta siinä on wet paint, ja se on just maalattukin sopivasti, wet paint lukee ikkunassa. Siinä on Ringo Starrin lapsuuden koti. Tosta se on porhaltanut ovesta ulos ja lähtenyt soittelemaan muiden Beatlesin poikien kanssa. Joo, siellä on tosiaan täys remontti päällä. Osta sinäkin Ringo Starrin asunto. Siitä lähtee. On näkyy aika söpöjä. Nämä on niinku tosi kapeita nämä asunnot. Ja tossa näyttää olevan sitten 2 kerrosta. Tää on tämmönen niinku rivitalo taikka ketjutalo. Hyvin rauhallinen alue. Tänään kun tätä kuvataan, niin on 15. päivä kesäkuuta ja tänään on täällä Englannissa isänpäivä, niin ehkä se rauhaisuus johtuu siitä ja tietysti kohtuuaikainen päivä ihmisillä on vielä inan verran kankkusta. Mutta tässä vähän historiahavinaa Ringo Starrista. Siinä olisi pikkasen julkisivurempan tarvetta näissä, mutta kattokaas. Sir Genny Dangley Stand, You Never Walk Alone. Koska me oltiin Manchesterissa, Old Traffordissa, niin täytyyhän sitä nyt tulla katsomaan sitten kuitenkin hallitsevan mestarin Liverpoolin tiloja. Ja tää on tosiaan Anfield, ja jos ihmettelette, että minkä takia tätä Anfieldiksi kutsutaan, niin se on tää alue tässä ympärillä. Ja tää on hauskaa. Alunperin tää on rakennettu 1884, eli historiaa kyllä on vaikka muille jakaa. Ja tää oli vuoteen 1892 itse asiassa Everton FC:n
myöskin tuttu samasta liikasta, kotihalli, mutta niillä tuli jumalaton riita sen aikaisen vuokraisännän John Holdingin kanssa ja niinpä vaan Liverpool FC nappasi sitten tästä vuokrasopparin ja tänä päivänäkin tuolla tuuletellaan maaleja. Kuvitelkaa ne futisfanien huudot, että we gonna win at this time, yeah. Paisley Square on tää muuten osoite. Mennään tosta rappuset yli niin, että hujahtaa. Joo, aikoihin eletty. Ei päästä tännekään kentällä, kun täällä esiintyy Dua Lipa. Saakeli. Mä lähetin terveiset tolle konttorisen Dua Lipa, että nyt esiinnyt jossain muualla kuin Anfieldillä. Me haluttais päästä kattoo se kenttä. Ne kyllä sanoo, että kesäksi ne pistää hommat säppiin, että pelaajat on Ibizalla ja ton kaltaisissa paikoilla ja sen verran soosissa, että ei niitä kiinnosta pätkääkään, kun koko talvikausi on jaksettu jynssätä. Täällä on jotain ihme kiipeilyä johonkin suuntaan. Mut tästä ne fanimassat painelee sisälle ja aika idyllinen, täytyy sanoa, on tämä Anfieldin alue. Siinäkin on jonkunnäköinen kenttä. Pojat vois potkia siellä aivan hyvin. You will never walk alone. Ja mennään nyt tietenkin katsomaan vähän Liverpool-kauppaan sisälle. Mitä nämä myy? Tietenkin me jo tiedetään aika pitkälti mitä nämä myy. Paitoi huiviin lippiksi. Siinäkin jos kato tyylikäs. You never walk alone. 32 pound. No joo, mutta on kyllä laadukasta paitaa. Ei tiedä, vaikka täältä joku lähtisi mukaankin. Mulla ei varsinaisesti mitään semmoista suosikkijoukkuetta Englannin liigassa on. Aikoina oli itse asiassa sama kuin, arvaatkos muuten sama kuin Timo Soinilla. Mutta se on ilmeisesti nyt sit vaan pelkästään kuitenkin tommonen huligaanijengi. Kyllä täällä kaikenlaista katsottavaa on. Mennään kattoo. Tänne kehtaa pyytää pelipaidoista tänä päivänä. Täällä on muuten ollut tosi kiva. Kukaan ei ole huutamassa, että ei saa kuvata. No, 55 puntaa. Ja kauppapään saat Carlsbergin mainoksen tossa kohokuvilla. Onks 55 puntaa nyt sit paljon vai vähän? Kyllä siinä joku voittoa tekee. Kestä lähdetään ilman matkamuistoja. Toi laatta tossa on suklaalevy Champions 2025. Silloin on viimeksi kolissu Liverpoolin vastustajien päässä. Ja sitten tietenkin paita. On kyllä kaunis ilma. Liverpool-henkinen pubi. Joo. Nyt meidän pitäisi olla... Niin joo. Tossa ne dokailee. Siinä on toinen pieni hotelli yläkerrassa. Nyt meidän pitäisi ottaa meidän Manun paidat tuolta auton perseestä ja hyökätä sinne heti kun se aukeaa siis. Alue on kyllä tosi viehättävä. Ja täällä onkin tän näköistä puhelinkoppia sitten. Kyllä ne punaiset on hienommat. Ei auta mikään. Pitäisikö meidän mennä nauttimaan nyt lounas johonkin? Selvä. Ja koska on sunnuntai, niin se on tietysti sitten kirkon aika. Tää kirkko on tosin muutettu baariksi, niin kuin kuuluukin. On kyllä kerta kaikkia baarissa
tunnelmaa. Siellä on oikein, missä on kuoro vetänyt. Nyt siellä lauletaan Lasisen laulukirjan kanssa. Täällä istutaankin kirkon penkillä, niin kuin tietysti tapoihin kuuluu, ja kattokaa tätä ihanuutta. Sunday roast. Ja sitten kaveri otti 3 lihan saman roastin. Tää on aivan huippu. Niin kuin on paikkakin. Kyllä kelpaa tosiaan kirkossa olla, saa kolehdeille vastinetta ja tosiaan vain käteismaksu, niin kuin kirkossa kuuluukin. Se on mukava aloittaa nämä matkat syömisellä Hootersissa ja lopettaa tähän kaikkein perinteisempään. Thank you so much. Sieltä tuli vähän muff. What means muff? There you go muff. Mitä mä tarkoitan? Muff. Ja tossa on jotain ja tässä on jotain ja tässä. Niin, olin sanomassa, että on mahdottoman kiva aloittaa video ruokailulla ja vielä kivampaa on se lopettaa. Kiitoksia, että katsoitte. Heti täytyy, kun mun tekee niin mieli jo maistaa Sunday roastia. Kiitos, että katsoitte jakson. Tämmönen oli Liverpooli. Täytyy sanoa, että suosittelen kyllä 5/5. On todella kiva paikka. Kaikki on suhteellisen lähellä. Paljon nähtävää. Pubikulttuuria, vaikka ja mitä. Kiitoksia ja ei muuta kuin nähdään taas.